Nikolai Slavkovski, Milos Roman Peter Čelarik maalin syöttäjät ja 3-0. Ja kyllä siellä Bratislavassa jo pohditaan, minne se patsas pystytetään. Ei enää, että pystytetäänkö valkea pelaajaa polvillaan peittämässä tätä kiekkoa, kun sitten tässä Pavol Regenda lisää vielä vähän kermaa kakun päälle 4-0. Kyllä, ja jos mietitään sitten turnauksen All-Starsia ja muuta, niin kyllähän on suuri vääryys, jos Slavkovski ei turnauksen All-Starsissa tule ole. Siinä nämä Dennis Everberg sen näköisenä, että peittää hänellään tässä tilanteessa, ja siinä tulee vielä Lennströmille harmillinen virhe, ja Regenda lyö tyhjiin 4-0. Pavol Regenda maaliin, ei syöttäjiä. Aivan upea nähdä tämmönen fiilis. Ja mikä tarina, koko turnauksen ajan he on pelannut todella rohkeita ja itsevarmaa kiekkoa. He on pitänyt hauskaa tuolla jäällä ja siellä tavallaan se hyvä fiilis kumpuaa. Ja siellä sit itsekin muistaa uran varrelta, että kun se fiilis ja tunne siellä joukkueen sisällä on ihan tapissa, niin sit myös hyviä asioita tapahtuu siellä jäällä. Ja kyllä näistä fiiliksistä on kyllä kiva nauttia. Johan Karpenlövin Ruotsi lähtee Kallala Kypärin kentältä ja lähtee myöskin kotimatkalle. Paljon jää jossiteltavaa totta kai, ja olen aika varma, että Ruotsin media hoitaa sen meidän puolestamme kyllä. Onnittelut herrasmiesmäiseen tapaan totta kai sieltä. Ja Juraj Slavkovski paitsi turnauksen maalipörssin on myös pistepörssin kärjessä tällä hetkellä. Totta kai finaaliottelu on vielä pelaamatta ja siellä Sakari Manninen tasapi. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want to be.